koko ajan puhuttu, että se on menossa jäätielle toikin. No eihän se ollut. Joo. Tästä mennään vissiin alas. Joo. Onko noin nyt kolirinteitä, mikä tuolla kaukana näkyy? Mikä vallot tuolla? Mitäpäs muutakaan ne varmaan on. Oi hitsi. No mitä? Nyt hän maakasi. Tässä oli nyt 50 rajoitus. Hyvin pitkälti jäätiin. Tuleeko sieltä joku vastaan? Tulee. No niin, siihen jäätiin. Siihen jäätiin. Rairalle vastaan. Tuo on varmaan moottorikelekka, mikä on tuolla sivussa. Joo. Varmaan omat reitit. No. Miksi täällä ei saa ajaa mitään? Jään alle tulee aalto. Joo. Ja sitten kun se aallon liike kasvaa vääränlaiseksi, niin jää murtuu. Esimerkiksi nuo vastaan tulijat ja myö, jos molemmat heittää ylinopeutta ja sitten ne aallot kohta on vaan tuossa toisessa, niin se voi rikkoa jää. Ja sitten molskahtaa. Niin, ja toi on varmaan just semmoinen... Tuo ajaa varmaan 100. Se on semmoinen nuorisonankkari, mikä vetää 150 moottoriteillä. Kahdessa promilleissa. Oli vailo jossakin tuossa. Jypsähti. Tää on kauheita draamata jäämiestä. Tämä on kauheeta. On leipänsä täällä jäällä tienottaa. Piti elää ja tänne tulla hukkaan. On se. Vähänkö härskiä? Muistaako sä Antti sen reissun? En. Niin ajettiin perämoottorin kiville ja helvetillinen tuuli oli ja pimeetä ja vissiin vähän vettäkin rihma. Lasse oli sit siinä veneessä kanssa ja ruvettiin niillä Pekka hienolla merihankaimilla sitten soutamaan rantaa kohti. Ei se oikein edennyt sen matka, niin tuo Lasse vaan tuumoi, vähänkö ois härskiä hukkuu tänne. Ja minä olen sen sisko ja sanonut vähän kun härskiä tuolta jäi. Tuollakin on jotkut rinteet. Eihän toinen enää kolja voi tuolla olla. Vai onko? Ainakin valoja on rinteessä tuolla korkealla vuorella. Ei se tuolla päin ole. Ja tuohon lähellä ei kumminkään. Joku on käynyt kuusen lattumaan kynttilän laittamassa. On siellä useammat valot. On pakkasta. Ei täällä hyvin hurja liikenne. Ei. Tää on paljon leveämpi kuin minä kuvittelin. Minä tällä nippanappa 2 autoa sopii toisessa ohittamaan. Vähän kuin lentokenttä. Niin. Ching, Khan. 50 metriä pitää olla etäisyyttä toiseen autoon. Kaikkien naapurikansojen alistaja. Sapelia käytti. Eikös me jo eilen katsottu, mikä se minun tulevaisuus tulee olemaan? Ja etuvasemmalla Romon saaret. Täytyy tässä vähän pitää tämmöistä matkailuesitystä kanssa.
etuoikealla siintävät Kolin hiihtokeskuksen valkeat. Itse kun tämmöistä tekisi oikeesti mieleen jää niin paljon kuin Audi kulkee. No, pikkusessa driftata koko matka. Niin. 250 taulussa. Onks Päivi kertonut, että viime kesänä me käytiin Vääksyn kanavalla aluksella ja siellä oli pöllyssä yksi äijä, mikä esitteli itsensä herranottuseksi. Sitten se vielä rupesi meille matkaumaan. Ai jaa, Se tykkäsi Päivistä ja minusta niin, että me olisi halunnut, että me lähdetään laivasatamaan niiden juopottelemaan ja viettämään iltaa. Ne oli jo pikkusen riidoissa se porukka siinä. Joo. Saavuttiin satamaan. Oli herran hukka. Lahtelainen. Kumpas suuntaan Paalasmaan saaret jää tonne vai tänne? Tonneeksi jääkin. Paalasmaa jääpi tälle puolelle. Näkyy täältä. Jääpi nyt hyvin, niinku nää ennen Juukko Paalasmaa. Niin täytyy olla joo. Aika paljon ennen. Hän on puoli välissäkin. No, onko tuolla oikealla jotkut laskettelut? Hop, Mitkä? Koli. No onko Kolille tehty laskettelu? Onhan se ollut ihan kaikki. Onhan siellä on Ukkokoli, kun se on se, missä on just ne rinteet. En ole minä laskettelemassa käynyt, mutta on minä nää Ukkokolilla käynyt. Ja kyllä tuollakin korkeat rinteet on. Minä kun yhdesti käynyt laskettelemassa tuossa Paalikalla aikoinaan, kun oli, ja silloinkin olin hissiin nousemassa ylös ja toinen suksi irtosi just ylärinteessä jalasta ja vieri alarinteessä ja minä arvelin, että sopi riittää, että mä laskettelen. Minä olin Häkkisen Eijan kanssa samoisessa Paalikassa aikoinaan laskettelemassa. En ollut varautunut, ei ollut hanskoja. Eija antoi omat hanskansa mulle. Eikä ollakaan se etusuomen leukalle siitä hanskasta tahtoi hissiin johonkin palikkaan ja repeytyi koko hanska. Ja minä roikkuin sen retaleen mahatsaan niin, että koko masina pysähtyi. Joo. Se ei ollut minusta hauskaa ollenkaan ja Eija oli erittäin näreissään. Minun olisi pitänyt korvata ne arvokkaat hanskat, kun ne ei vaan ollut raapaa. Niin se sitten jäi hänen nieltävänsä, kun oli hanskansa lainannut. Etusormetta palautti. Saavumme Kolin puoleiselle rannalle. Joo. Eikä tarvii takas mennä. Ei tarvii. Olis minua liikaa jännittänyt. Ja nyt meni Audi ohi. Rannastahan tämä sitten vettää. Rantaan pitää ajaa hiljaa.